10 sekuntia. Oho, ja Lähdesmäen auto nyt kähti siihen. Se oli seissyt soittoon. 150 sillanpää kätkee. Ykkönen nousee siinä kakkospaikalle. 167 Kalliomäki on kolmantena. Eli Joonas Sillanpään tahtiin. Ja Kykkänen Kankikalustola kakkosena. Nelospaikalla Lampisen Kimmo. Ja tosiaan Lähdesmäkillään. Ja ilmeisesti itsekin sitten Aleksi toteaa tuon ja siirtää kalustonsa tuonne radalta pois. Ratatuomari sitten kolmosen tuttumaan. Kärkipaikalla edelleen 150. Arvalaiskuljettaja. Ajattelin jo joku taas jotakin sanoi, että ei. Me torssi tontille, että häiritte siellä selän takana. Se on vähän pelottava ihminen selän takana. Kakkospaikalla edelleen Kykkäs-Pirko, kolmostilalla Kimmo Lampinen. Kankiven 3 lähtöaikaa. Se on ollut eilen alkuerän kakkonen, sitten tänään alkuerän ykkönen, sitten nelonen. Aleksi Kalliomäki tekee ihan omia juttujaan siellä. No se on vapaaehtoista. Kilpailija numero 167, mustavalkoinen lippu, mustavalkoinen ja siellä on yksi mustavalkoinen alla, eli toisessa lähdössä, ja se merkitsee sitä, että biljetistä poispäin. Korpela, Seppälä kakkospaikalle ja ulkoa kiertää 38 tuonne kakkospaikalle, eli Rautio Mia nousee kakkostilalle. Se on 45. Kumpi kakku menee, niin kyllä se siitä lähtee. Ahdistaa Rautio jo tässä vaiheessa hyvinkin tiukasti. Korpela pääsi vähän karkuun tuossa lähdössä ja nyt hakee lippuunkin sitten linjaa. Yrittää jo ihan eri tavalla ja on aivan tuossa Raution ja ensimmäinen kierros, se menee Päivi Korpelan piikkiin. Sitten Rautio ja nyt Lippuunkin hakee Raution nähden ohituspaikkaa. Ja kuinka käy? Nousee, mutta riittääkö eväät? Se on siinä ja siellä rintarinnan mennään. Ei riittänyt. Siellä kyllä Rautio Lippuunkin aivan rinnalla, mutta Raution auto kiersi pikkuisen paremmin ja Lippuunkin hakee. Nyt tuli sisältä ja tuli ohi tässä vaiheessa. Katsotaan nyt. Kolmatoista Korpela. 5-1 Turku. Ei enää kerkiä. 130 Sepämäki, 154 Keski-Äijö. Sepämäki tulee muuten ulos ykköstä, kun tuo aukeaa tuo ura tuolta. Eli 130 Sepämäki kärjessä. Sitten on 3 autoa rintarinnan. Ja sitten lähtee 150. Nyt menee päin katsomokaista. Oho! Aika reippaasti. Onneksi piti toi kaide. Eli kärjessä kärjessä Jonne Virtanen siinä kakkospaikalla. Nyt on niin hirveästi juttua joka puolella, ei kerki oikein niin tässä mihinkään suunta. Eli 162. 119 tuolla mustavalkoinen lippu syynä PA, eli perään ajo. Ja puolitoista kierrosta menty, puolitoista ajettavaa.
edettävää matkaa ja tässä vaiheessa rengasongelmia näyttäisi olevan 150 siinä, eli sillan päällä on takapellari. Joo, oli hyvä, kun kaide etti eikä lähtenyt tuosta kaiteen takana. Ja saman tien on alkamassa viimeinen pakollinen ratakierros. Mulla on nyt tässä 130 Tuomas Sepämäki. Tosiaan tuossa kärjessä Virtanen kakkospaikalla, 119 Juhola kolmostilalla. Ja 4 autoa enää oikeastaan tässä vaiheessa kierteleekään. Ja sitten saa viestiäkin vielä siellä. Elikkä tässä lähdössä 130 Tuomas Sepämäki nousee no niin! Korpela 15 Laine, oho! Korpela kärkeen. 46. Mustavalkoinen kilpailija. Ilona sijoittuu. Kolmas. Onko niitä muuten lähti? Kaikki. Mitä nyt? Niin onkin joo, se on tuolla toista päästä vielä. Mä nyt en pistä tosta. Täällä lähempää. Salo neljäntenä, Laine kolmantena, Lippu toisena ja kärjessä ykköspaikalla. Päivi Korpela, tälle ensimmäinen kierros. Ja nyt siellä sitten Korpelaa lähestyy. Eli niin, näin. Siinä käy niin. Eli siinä vaiheessa ajolinja ei enää pysynytkään. Heti ei kannata ikinä edes. Otota kannattaa, sillä voittaa melkein joka. Kierros täyttämässä 46, eli Virru. Tässä vaiheessa kärjessä Laineen Ilona 20 metriä takana ja Ilonasta seuraavana kolmospaikalla Päivi. Vielä lähteä. Tässä vaiheessa on kuittauttamassa paikkaa B-finaalin puolella, mutta kerkiä ei kerkiä. Linnus B-finaali 13 Korpela 2, 3 Salonen, Henna Kepomäki 5. 40. 15.